Tervehdys! Täällä Helsingissä on rantasade hetkeksi tauonnut, mutta tuulta on sen verran, että kansitakki kaisee. Mikäs siinä? Näillä mennään. Suomessa näköjään on alettu keskustella. Nyt käydään NATO-keskustelua ihan siihen malliin, ikään kuin Neuvostoliitto olisi hajonnut tuossa vuodenvaihteessa, eikä 30 vuotta sitten. No parempi myöhään kuin ei milloinkaan, vaikka tietysti NATO-keskustelun ongelmana on aina se, että sitä haluavat käydä ne, jotka ovat jo oman kantansa päättäneet. Mutta ei se mitään, käydäänhän meillä rokotekeskusteluakin, nimittäin satuin tuossa alkuviikosta katsomaan Yleisradion A-studiota, jossa pohdittiin ihan vakavissaan sitä, että voisiko Suomessa ottaa käyttöön tämmöisen rokotepassin. Ihan kiva, mutta tämäkin keskustelu olisi tietenkin pitänyt käydä vuosi sitten, kun rokotukset alkoivat. No vaalikeskustelua sentään käydään onneksi ihan ajallaan, kun aluevaalit ensimmäistä kertaa ovat sunnuntaina ja niille helsinkiläisille, jotka surevat sitä, siis näille vaaliaddikteille, jotka surevat sitä, että eivät pääse äänestämään, niin tässähän on mitä mainioin paikka pohtia kerran elämässään sitä maalle muuttoa. Ylen mielipidemittaus nosti keskustan hätistelemään jo kakkospaikkaa demareiden kannoilla ja ainakin sen voi nyt varmuudella todeta, että kun se keskustan hillotolppa, siis kuntavaalien menestys, joka pitäisi ylittää, niin sehän ei ole se 14,9, mikä kuntavaaleissa tuli, vaan 16,8, mikä kuntavaaleissa keskustalle tuli ilman Helsinkiä, niin ainakin tuon Ylen Gallupin mukaan se on saavutettavissa. Että voisiko tästä semmoisen johtopäätöksen tehdä, että ehkä maallemuutto on ollut ainakin maahanmuuttoa järkevämpi vaaliteema, bensan hinnasta puhumattakaan. Itsekin aion kyllä äänestää seuraavissa OPEKin vaaleissa, että pääsee siitäkin päättämään. Mielipidemittausten kädessä keikkuvalle kokoomukselle riittää tietysti tässä vaiheessa vanha vaaliviisaus, että kannattaa kärjessä ollessaan pari päivää ennen vaalia keskittyä lähinnä virheiden välttämiseen. Äänestysprosentti on vielä ihan herrassaan. Ennakkoäänestys saattoi yllättää monet, mutta ehkä siinä on mukana myös sitä, että aika moni on saattanut käydä äänestämässä ennakkoon, kun ei tiedä milloin se omikron osuu omalle kohdalle ja ehkä ennakkoääniä annettaessa on hiukan helpompi myös tarkistella sitä, että onko siellä äänestyspaikalla mahdollisesti ruuhkaa sunnuntaina, sitä ei voi enää vältellä. Mutta muutenhan kokoomuksella menee ihan mahtavasti, kun entisen kokoomusaktiivin Ukko Metsolan maltalainen puoliso Roberta Metsola nousi Euroopan parlamentin puhemieheksi. Et ehkä TV2kin voisi harkita nyt Metsolat-sarjan uusimista juhlan kunniaksi. Nimistä puheen ollen Lauri Tähkä veti kuulemma herneet nenään sen vuoksi, että häneltä kysyttiin koronapassin lisäksi kaupassa henkkareita. No, voi olla, että olisin itsekin saattanut kysyä, jos Laurin koronapassissa olisi lukenut joku ihmeen Jarkko Suo. No, irvailu siitä, että helsinkiläiset eivät erota poroa metsäpeurasta, on nyt ilmeisesti vihdoin päättynyt, kun on huomattu, että meni siinä Korkeasaaren eläintarhassakin vähän sormisuuhun, tai ei mennyt, vaan päätettiin ottaa DNA-testi. Sanokaa mun sanoneen koko ajan, että tankki. Metsäpeurahan se oli. Pysykää turvassa.